Koukari, Keinonen, Savela, Rusila, Samanen, Hautamäki, Kapanen ja näin lähdetään liikkeelle ja 14 Heikki Kapanen sieltä irtoaa hyvin 6 rinnalta. Jorma Keinonen taitaa mennä, vai meneekö kuitenkaan? Ei mene, kun 14 Kapanen kärkipaikalle, Keinonen 2 ja sitten Mari Rusila, Visuan kuljettaja, ottaa 3. paikkaa, kun porukka pakenee tuolle. Täältä vielä numero 11, sama se Hannulla, ilmeisesti jotain ongelmia, koska pääsee sitten muiden perään taistelemaan ja tuleeko sieltä sitten kärkipaikalla edelleen 14 Heikki Kapanen, karstulalaiskuljettaja Big Racing Pösöllään ja Mari Rusila on noussut 2. paikalle, taulu päälipupiste ei kerro mitään, niin lähtö on onnistunut tyylikkäästi, näin menee Kapanen kärjessä, Rusila 2. ja 3. paikalle on noussut 12 Niko Hautamäki, jurvalaiskuljettaja tuossa upeasti maalatussa Hondassaan. Jussi Kuviot menee 3. paikalla. 4. 3 Mika Koukeri ja sitten jumalaton Pontaki, pikkumusta Pontaki. No joo, kyllä tuosta on pikkumusta kaukana. 11 Samanen heittää auton tuohon varikon sivustalle ja se on siellä lepää. Ei mene enää sitten Samanen eteenpäin. Kun tämä lähdön voittaja kipuaa piipuhyllylle ja ruutulipulle, 14 Heikki Kapanen voittaa tämän lähdön ja menee sitten ajokaaviossa suoraan välierin ja saa sinne kaveriksi 10 numerolla Mari Rusila sekä 12 numerolla Niko Hautamäki. He menivät siis suoraan välierin ja keräilyssä nähdään 3 Koukeri, 8 Savela ja sama se Hanski, joka on tuohon ryytyneellä kalusta 1, 2, 3, 4, 5 ja 6 autoa.
ottaa sieltä irtoa. 53 Sauli Saarinen ja sitten 5 Jussi Naskali. Orivesi Pohjois-Hämeen sektorille menee 14. Tapanen ottaa kolmospaikkaa, sitten 27 Turkkikin sinne hakeutuu, mutta Turkki joutuu pikkusen ulos kolmospisteelle ja palahtaa sitten tuonne vitospaikalle. Saarinen, Naskali ja sitten tulee Karstulan Väre ja Kapanen, kun siinä on kyllä Kapanen kolmantena, Koivisto neljäntenä, Turkki viidentenä ja Antinaho Saketin viimeisenä. Lähdetään tokalle kierrokselle. Sauli Saarinen Orivedeltä Retu Racingillään kärjessä ja tiukkaa vääntöä saa käydä vielä Jussi Naskali, pohjois-hämäläiskuljettaja. Vieressä huohottaa koko ajan Kapanen ja yrittää saada sitä ohituspaikkaa, mutta hyvin Naskalikin peippaa ja pitää. Ei päästä sieltä sitten Kapastakaan iskemään ja nousemaan mukaan B-finaaliin. Takasuora aukeaa. Saarinen tulee edelleen kärjessä. Sitten Naskali kakkospaikalle. Jussi pitää hyvin tuota kakkospaikkaa. Vielä lähtee Kapanen haastamaan. Koivisto tulee ulkokautta. Yrittää päästä vielä haastamaan, mutta ei onnistu. Näin on Saarinen maalissa. Ja kyllä se Jussi on kakkonen. Jussi Naskali kakkonen ja tämä lähdön kolmanneksi tulee 14.